Morjesta. On se jännä juttu. Eilen tosiaan pelattiin pilkkuun asti, eli 15.4. Kävin nukkumaan about samaan aikaan kuin normaalistikin 4:30. Mutta mä oon lopetettu aikaisemmin, tai minä oon lopettanut siinä 2 maissa. Käynyt nukkumaan 4:30. Mut tuo on pieni muutos. Pelas pikkasen pidempään, vaikka nukahti samaan aikaa. Niin silti vähän meni niinku pasmat sekasin. Ei oo tää päivä lähtenyt kunnolla käyntiin. Ja nyt on lauantai, tarkoitus on vetää tänään pitkä sessio, sitten on tarkoitus ottaa vähän lepiä, ainakin 1 päivä, eli huominen sunnuntai, ehkä 2 päivää, painaa loppurutistus täällä Sydneyssä. Mutta on se jännä. Näillä vuosilla, vaikka itse yrittää hoitaa valmistautumisen, ruokailun, tankkauksen, kaikki niin kuin silleen semi hyvin, niin sitten pieni muutos rutiineissa, niin heti se kostautuu kropassa. Et mitä se olisi sitten, jos meikäläinen vielä niin kuin juopottelisi ja juhlisi ja muuten vaan niin kuin eläisi ihan holtittomasti ja söisi tosi epäsäännöllisesti ja huonosti ja kaikkea, niin kuinka virittää sitottaa sitä hommaa. Et ei muu käy kateeksi kyllä niitä jätkiä, ketkä painaa niin kuin alkoholia koneeseen ja pelaa pokeria aktiivisesti. Se vasta rankkaa mahtaa olla. No niin, ollaan pokerin parissa. Oh, tuplasuitti kongit GoGoGo 9 muistaakseni, eli premium. Minä avaan 75, Ranska lyö siihen 260. Mulla oikos tonnin stäkki, tulee kivattuna mulle. Mä käyn syväluotaavan analyysin Ranskan rangesta ja toteen, että fuck it, let's go. Boss. Sylkäsen merkit keskelle. Ranska rupee pyörimään. Ja toteaa, että how much? Jakaja tekee tarkan laskun ja mitä se nyt sitten ikinä olikaan, 860. Ihan sama, en muista mitä se oli, mulle jää noin 200 taakse. Ranska vain maksaa. Jaha, eli voin pimeänä laittaa mun 200 merkkiä keskelle. No, floppi tulee jätkä korkee ruuduilla. Mulle takavärinveto. Ranska maksaa. Turni jätkä. Ranska näyttää jätkän. No, niinpä tietenkin. Riveri takaväri maaliin. Viihuu! Potti tänne. No, tänään oli sitten väsyneet lauantai-pelit. Yksi all-in spotti ja muuten pieniä potteja. Pari kertaa ässillä priissä sisään ja ässät kesti, eli ei paljon raportoitavaa. Itse asiassa pöydätkin vielä kuoli, kello on 12 yöllä. Ja sit mä jätin siihen muutaman vakkarin kanssa, kenen kanssa tässä on tullut jauhettua, niin jauhamaan ja mennään nyt sit siihen heidän kämpille pelaamaan vähän pientä peliä, jotain omia kotipelejä ja vähän ottaa siihen viiniä tai jotain muuta, et ei mitään ihmeempää ole siellä varmaankaan tiedossa. No niin, ilta saikin erikoisen päätöksen, mutta ennen siihen menoa, niin tosiaan kasinolla pelithän jäi $1,100 sisälle, 2,900 ulos. Eli 1,800 profit näin väsyneenä päivänä. Chin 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 chin, tiko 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 tiko. Just tossa muutama minuutti aikaisemmin vlogilla kerroin siitä, kuinka mä en juopottele ja syön terveellisesti ja muuta, niin nyt kun pelit sitten kuoli, me mentiin tuohon yhden paikallisen rekun luokse istumaan terassille iltaa. Joi vähän viiniä. Kilahti aika nopeasti päähän. Sitten mentiin kalan kanssa takas kasinolle. Ja sit käytiin tuossa pizzalla. Pitkästä aikaa pizzaa. Aatteen veden kunnon pizzaöverit. Että huomenna on varmasti niinku morkkis niistä övereistä. Saa nähdä mikä huomenna olotila. Tarkoitus oli kyllä ottaa se välipäivä pokereista, käydä vähän rannalla, Bondi Beachilla tai mikähän se toinen ranta oli nimeltään. Mut katsotaan päästäänkö me sinne, kun nyt on olotila mitä on. Mutta tää oli nyt tällainen vlogi. Tosiaan pokeripelit, tarkoitus oli vetää pitkä sessio. Pelit jäi johonkin 5 tuntia, siellä ei sattunut meikäläiselle mitään tapahtumia, niin niistä ei ole kuin yksi käsi kerrottavana. Ja nyt sitten humalainen tepi sönköttää jotain tässä. Tervetuloa internet ja trollit.
uskon, että et tykännyt videosta, eli jos et tykännyt videosta, paina tykkää. Ja nähdään taas toivottavasti huomenna sit paremman videon merkin. Hei! Otetaan muuten, kun jos me huomenna pidetään välipäivä pokerista, niin menkääs hei mun Instagramiin. Tero Laurio alaviiva. Ja pankaas muuten Instagramis viestiä. Q&A. Mä pidän huomenna Q&A:n. Mä kaivan vähän vanhoja kysymyksiä ja uusista kysymyksistä jotain. Niin huomenna Q&A-video, jos ei ole pokeria juurikaan tarjolla. Eli yhteenveto. Jos et tykkää videosta, paina tykkää ja ota mun Instagram haltuun. Ja käy heittää joku kysymys mulle privaviestillä DM. Ja ei muuta kuin öitä. Se on moro!